tää? Oh my god! No kun tää on mun niinku... Tää on siis Pokemoni. Mitä nyt? No kato! Niin hauskaa. No kun tää on shiny! No miten? Kato, sillä on punainen silmä. Mä tiedän, mutta teit sä jotain? Oo, oota. Hyi. Mitä? Miksi on pöytään kohdassa? Ai ihan sattumalta just nyt kun mä tulin. No kun ei vaan kun... Mulla tuli ilman, että mä pääsin 40. Se on oikeesti ihan mahdotonta. Kato tää. Niin sä vaan nauroit, eikö sua yhtään ihmetyttänyt? Kato tää. Kato tää. Oota. Mutta kun ne näytti siltä niin kuin sä tietäisit, että se shiny tuli. No kun mä tiesin, koska siinä tulee se ruoho. Tiedätkö, siinä tulee silleen niinku ruoho. Oota, miten mä selitän. Kun sä painat siitä shinin siitä löytämishommasta, niin siinä on aina mahdollisuus. Oota. Okei. Radar. Chaining. Chance. Okei. Tässä. Tässä se on. Kato. Avaa. Okei. No, tossa se on. Elikkä niinku koko ajan, kun sä nappaat sitä samaa Pokemonia pitempään sillä hommalla, niin se mahdollisuus, että tulee semmonen shiny, niinku semmonen ruoho, joka silleen kimmeltää se ruoho, niin se mahdollisuus koko ajan kasvaa. Ja nyt mulla, katsotaanpa mikä se oli. Tässä se on se mahdollisuus. Eiku missä se näkyy? Niin tässä se mahdollisuus. Eli, oota. Niin. Tosta näkyy niin huonosti. Missä se on? Tossa. Niin kato. Niinku normaalisti se on 1/8196, mutta sitten yhdellä se on 7001, 6001, eli se ottaa jonkun random numero ja jos se on just se sama, niin kaikista niistä 6000 niin tulee se shiny. Me annetaan tälle niin nimi. Mikä tän nimi ois? Mikä se nimi oli? Aron. Se on sen Pokemonin nimi. Oota. No, anna sille nimeksi... Mikä? Vova. Mikä? Vova. Ai Vov. No, Iris, onko se vähän tylsää? Hei, onks tää on tyttö. Okei. Okei, anna sille nimeksi... Iris, Mitä toi on? kokista. Mitä nämä nimet on? Okei, ihan sama. Tää nimeksi saa nyt tulla